taas me ollaan saavuttu. Minnes me saavuttiin? Alavus-City. Alavus-City. Tää on näköjään R-kioskipalveluita ja silmäasema ja... Mitä? K-supermarketti? Alko! Raikasta juomaa siellä. Niin. Onhan tää näköjään tälläni. Mitä tietokone kauppakii teillä täällä? Käännytään takaisin. Tuossa kohta vasemmalla on se Attendo-yksikkö, mikä on ollut uutisoinnissa. Tämä... Ai oikein uutisoinnissa? Niin. Mitäs siellä? Siellä on ollut vähän vanhustenhoidon laiminlyöntiä. Hmm. Siitä on nykyään liikenteessä. Oh, se on tässä näin. Se on siinä. Onko se oikein niin kuin tästä pisteestä ollut on, uutista? Kyllä. Niin liian vähän hoitajia ja... No niin, kyllä. Ennenaikaisia menehtymisiä ja muuta tällaista. Uusia kerrostaloja tänne on tullut. Et kasvava kylä. Kyllä, sillä lailla on. Sitten tuossa on poistuvien osaston palvelu, hautauspalvelu. Mitäs tässä ulottuvuuksia? Kauhajoelle 23, eihän tästä ole matka mihinkään. Jyväskylääkin vaan 150, Lapuan pamaus 64 kilsan päässä, osuuspankki. Apteekki. Tuossa on, kohta on kauppakeskus Kyntäjä, missä muun muassa on elokuvateatteri meillä. Ja minkälainen kierrätysputiikki teillä täällä? Onks tää? En tiedä, onkohan se auki. Kahteen asti auki. Se on loppuun myynti. Mikä tää Kyntäjä nyt on? Kauppakeskus? Niin. Mitäs kauppoja tässä on? Onks tässä joku ruokakauppa? Tällä hetkellä ei oo. Pyöräliikettä, kirjakauppaa, sit se kierrätyskeskus. Niin se on tää saman katon alla tässä. Joo. Sellasta. En tiedä, löytyisikö sieltä jotakin löytöjä. Olisikohan Tekniksin roskiksessa mitään kivaa? Ei siellä varmaan ole. Se on ollut konkurssissa joku sen vuoden jo. Ai ja no ei siellä sit ei varmaan sekään ole mitään. Mut tuolla on Äijäkirpputori tuonnempana ja muuta sellaista. Niin siellä on jotain moottorisahoja. Niin, kyllä. Mitäs muuta siellä? Olisiko innostusta? Olisiko Mersun moottori? Pitäisikö siellä käydä katsomassa? Kyllä me voidaan käydä katsomassa. On se varmaan auki tähän aikaan. On. Käydään katsomassa. Äijäkirppis. Niin. Näitä kierrätyspömpelöitä hän nyt on vähän joka kammaarketin pihalla. Tää on loppunut tää. Se on loppunut se. Kukkatalo on siinä. Kirpputori. Mikäs tää pönttö on ollut? Tääkin on ollut joku ostosjuttu. No niin on. Vähän tyhjän näköistä. Täällä on aika tyhjää oloa siellä. Eikö täällä sitten ole rahakkaita asukkaita, mitkä ostas? Äijätori, missä tässä? Minne tänne taakse? Niin on. Mennään katsomaan, mitä täällä on tarjolla. Heti houkuttelevan näköinen pihamaa. Niin jo, villareita ja kaikkea. Koko raali. Mennään katsomaan, mitä täältä löytyy. Nää on oikeesti... mielenkiintoisia paikkoja. Fillareita, autonrenkaat, ei noin. Minkähän, onks noi autonrenkaat? Näyttää vaan niin isoilta. Pihan myynti, siellä on heti raktorin rengas myynnissä. Joku voi tarvita. Mitäs täältä nyt sit löytyy? Hetkinen, onks tää niinku kirppari? Kyllä. Miesten tavaroita. Lähdetään katsoa, mitä onhan täällä näköjään kaiken näköistä. Siinä on jäätelö, tollanen pakasti. Pesukone 40. No ei ole kyllä hinnalla pilattu täällä. Tää on vielä kuitenkin näitä vanhan liiton kunnon koneita. Se on hyvä kone. Mitäs täällä on? Tämähän on ihan käymisen arvoinen paikka. Täältä voi löytyä kaiken näköistä. Nyt kun mä kuvaan tätä mittaria, niin joku tietysti näkee sen siinä ja... Onkohan tää Viatin mittari?
Mistähän autosta tääkin mahtaa olla? Siitä on tovi aikaa, kun tollasia on näkynyt. LED-valaisinta. On aika mielenkiintoista. Hetkinen, mikäs tämä? Sota-aikainen Pertta. Onks tää vastaanoti? On. Katos mikä siinä. Se on radiopuhelin. Kyllä. Mahtavaa. Pääseeköhän tällä 3699 muuten tällä vehkeellä? Uskaltaako sitä kääntää? On, tää on muuten hieno laite. 170 on vaan vähän liian arvokas mun pussille. Oiskohan se oikeesti ehjä tää vehe? Tämä. En tiedä. Se on radiopuhelin, mutta en mä tiedä mihinkä siihen mikrofoni kytketään. Ei oo käsitys. Kaikkea kivaahan täällä on näköjään olemassa. Hmm. Mitäs täällä on? Täällä on jotain tällaisia sekoituslasiastioita. Oletko löytänyt täältä koskaan mitään, just jotain hyvää, mitä sä oot etsinyt pitkään aikaa? Oletko tarvitsetkin monasti ostanut minikrosseleihin ja mankeihin. Ja täältä löytyy. Kyllä. Mitä nää? Vaihtele vasta. On nää kellon koneistoja? On muut. Eikä ole hinnalla pilattu. Ei oo. Viisarit vaan puuttuu. Hmm. Ne on tietysti tässä viereisessä pussissa. En tiedä. Koko loota 2 €. Siinä on rälläkkä. Siinä on rällämärää. Hetkinen, mikä tämä on? Mikä ihme tää on? Se on varmaan rasvaprässi. Mallia 60-luku ilmeisesti. Niin. Vaseliinia sisään ja paina. Mitäs muuta tää? Tuuletin, täällä on vaateosasto. Kyllähän tää näyttää aika kivalle. Aika mukavalle paikalle. Ainakin yrittää. Siinä olisi appaa. Mitähän levyjä täällä mahtaa olla? Ei ollut mitään sellaista, mikä olisi nyt kiinnostanut. Siinä olisi hyvä työpöytä. Kyllä tää näyttää aika hyvältä paikalta. Enpäs olisi uskonut, että täällä on näin monipuolista tavaraa. Autoradioita. Paljon 5 €. Vääränlaisia töpseleitä. Mut hei, C-kasetti soitihan pitää olla joka autossa. Kenwood. Kato, sähkömittari. 15 €. Musta se on vähän kallis, mutta se on tietysti makuasia. Mikäs tää on? Onks tää niinku yleismittari jostain 60-luvulta? Eikö se oo? Taitaa muuten oo. Sitten tää siirtyy tässä. Se on vanha, mutta se on varmaan ihan toimiva laite vielä tänäkin päivänä. 10 €. Sitten ettei olla keittämään, niin täällä on tällainenkin. Anturihan siihen tietysti, eikö se pidä olla kaveriton? Joo. Onks täs kalanlöytäjä? Onks tää tää... On, on. Tää, niinku tää, kaikki, mikä? Kaikki, niin, kaikki. Niin, just se. Mikäs hän on? Se on joku palkkipalkki, en mikäli. Puhelin. Missä ne puhelinvaihteet on? Ja keskukset. Mikäs tää muuten? Tää on joku ilman. Joo, jotakin nippoja. Ai ai. Siitä uutta mobiiliöljyä.
Onks moottoriöljy muka myyty joskus tollasessa purkissa? Näköjään se. Tää on varmaan kans jotain 60-luvun kamaa. Mm, niin Mobil Oil Arctic. Niin on vanteita. Mikäs se on? Onks se painepesu? Painepesu oli 8 €. Kovin on pienen näköinen. Niin on. Totta on se ehjä, kun mulla on oma kärsseri halaksi. Siinäkin on öljy. Teho petrooli. Osaatko käyttää tällaista laitetta? Ei. En minäkään. Vanha maitomittari. Mikä ihme, vanha maitomittari. Kaiken näköistä. Tässä olisi hieno, hei. Kato nyt. Tosta kuule nykyaikainen autoradio. Totta. Miltähän vuodelta tää? Lähteköhän siihen yhdelle kaiuttimelle johon. Se on varmaan kato maita vasten, niin sen takia siinä on vaan yksi. Tällaista täällä on. Mikä hän on? Mopon ketjuttu. Mhm. Taitaa olla väärän. On täällä monen näköistä tavaraa. Paistinpannu, silloin saisi tehtyä lettusia. Kyllä on moneen lähtöä tavaraa. Jarrupaloja joku auto. Onks tää niinku kuinka paljon tätä tavaraa täällä? Onks täällä joku seuraava liike sit jo? Se on toista foliota sitten no. Taas. Kyllä täältä kaiken näköistä löytyy. Minkälainen vaihtuvuus täällä tavarassa muuten on ollut? En osaa sanoa. Kohtuu vähän kyllä. Ei, mutta jos viikon välein tässä käy, niin löytyykö uusia juttuja? Ei oikeastaan niin nopeaa. Tässä on muuten samalla lavuori kuin mulla. On hyvän kokoinen. Mullahan on siellä harrastetilas just tollanen. Jaha, moottorisaha-osasto. Onkohan Suolahdessa käyttöä tällaiselle? Tässä on monennäköistä. 70, 4. Tekeekö tuollaisella 14 € jutulla mitään? Eihän siitä puuttuu terät ja kaikki. Niin on, varmaan varaosiksi. Onkohan täällä yhtään ehjää? Tossa olisi ehjän näköinen. Tämä. Tekeekö tällaiselle mitään? Kyllä se toimii, niin tekisi. Tossa. Pitäisköhän mun vaihtaa alaa? Pitäisköhän musta tulla metsuri? Häh? Se on kyllä. Jos mä sitten siellä Suzukin katolla toisin sulle puita, niin. Niin. Saatais lämmitettyä. Se on hieno puu. Parempi kelikon kohdallaan. Niin. Kyllä. Mikä ihme tää? En tiedä mitkä. Mitkä biitit on. En tiedä, outoja juttuja on. Mm. Pitäisköhän se lähteä? Hei, tässä olisi muuten sellainen, mitä mä tarttisin. Mulla on kyllä yksi tällainen pitkä, mutta näitä ei yleensä ole silloin, kun tarttee. Mm. Totta. Jaha, olisikohan se tämä kierros tässä? Täällä on kuitenkin iso valikoima kaiken näköistä. Jos ihmiset teitä kiinnostaa tällainen säätäjän tavara, niin tosiaan täältä alavudelta tällainen äijäkirppis. Ei hitto. Hinta taas rajoittaa vähän. 2400.
Oi, oi. Gottliebin vehe vielä. Relevehe. 2400. Siitä sellaisen sitten saa. Sellaisella summalla. Taas muuten hieno vehe. Mm, kyllä olisi. Tää olisi komea vehjä tällainen. Miten mä en tällaista huomannut? Kyllä mun täytyy jotenkin sekasi olla, kun tää ei niinku naksahtanut ensimmäisenä silmään. Mitäs täällä on puhelinta ja... Mikäs tämä on? Mikä ihme on annosnopeusmittari? Onks tää säteilymittari? Täh? Annosnopeusmittari, mikä tää tällainen? Onks tää säteilymittari? Ei tiedä niistä kaikista. Ollenkaan. En tiedä. Kyllä täällä on aika mielenkiintoisia juttuja vilahtelee. Siinä olisi hattu jokin tarjolla. Täytyykin tulla käymään täällä seuraavan kerran, kun täällä pyörähtää, niin toi olisi kyllä ehdottomasti kiinnostanut, mutta ei mulla ole tollasia summia rahaa. Siitä vaan sitten flipperiä hakemaan täältä, jos jotakuta kiinnostaa. Onko siinä tinkivaraa muuten? No siitä pitää myyjän kanssa neuvotella. Mä en niin. Uskoa sitä. Niin kyllä. Mutta. Kyllä, me voidaan alkaa lähteä. Pitäisikö me lähteä menemään? Laittaa se antenni kuntoon. Kyllä. Jeps. Tällainen oli tämä osasto ja jos ihmiset täällä alapuuden suunnilla liikutte ja haluatte, että niin täällä olisi vielä takana tuolla ilmeisesti vielä. Onks nää vielä kans? Oo. Täällä on moneen lähtöön tavaraa. Eli sellaista pientä rakenneltavaa, jos on niinku tykkää rakennella kaiken näköistä, niin tänne vaan. Tänne vaan, täältä löytyy vanhaa uutta kaikkea mahdollista siltä väliltä varaa osaa. Hyvältä vaikuttaa. Ei muuta kuin tänne vaan. Puutarhakausikin alkaa, niin täällä on muuten sitäkin kamaa tarjolla. Mikähän toi pönttö tossa? Toi joku uuni, teollisuusuuni toi. Onko se uuni? On, on. Noihän on kalliita vehkeitä. Se on totta. Vie sähköä paljon, mutta toisaalta taas, niin eihän sitä koko aikaa tarvitse pitää päällä. Semmonen siellä. No, mitähän siinä pyhämyynnissä? Monesti mielenkiintoista. Kohta täällä on joku halpa kolmiomasto, 24 metriä jollain parilla kympillä. No kun onhan täällä kaiken maailman putkenpätkää ja tällaista, niin miksei voisi täällä ihan yhtä hyvin olla kolmiomasto, kun ilmastointiputkeekin on siinä myynnissä. Ovikin on siinä myynnissä. Onhan täällä moneen lähtöön tätä tavaraa. Sen kun nyt vaan edullisille ostoksille tänne näin. Joo. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Me taas lähdetään katsomaan kauniita alavuuden maisemia. Tuolla olisi tollanen kunnollinen masto. Tollanen, eikö tollanen masto, mikä tuolla on? Se on tosi komea. Sillä saisi Venäjän TV:nkin näkymään. Restuit! Mikä täällä jolluttaa? Automaattivaihteisto pitää pientä tuommoista urinaa. Kai se kuuluu tämän ikäiseen puoli miljoonaa. Yksi se on lopun ajan alku. Saattaa olla. Nordea. Ja helvetin huonoa palvelua sieltä saa. Tästä paikasta? Niin. Ei se Nordea kyllä enää ole mikään pankki mistään kohta. Se on vaan semmonen joku rahanpesuorganisaatio. Jees, tällaista täällä. Niin tässäks oli tää matkahuolto jossain tässä? Joo. Valtion virastotalo. Onks siellä poliisikin tuolla? No on. Onks teillä oma poliisi enää vai tuleeks ne jostain 1000 kilometrin päästä taas? No, poliisilaitos on tässä, mutta ilmeisesti Seinäjoelle ne vie kuitenkin putkaan porukkaa. Ja niin et siellä saa huilia? Niin. Ja linja-autolla kotiin. Linja-autolla kotiin. No niin,
Kiitoksia, kun katselitte ja nautitaan elämästä Alavudella.